tervetuloa Pia.dots Interim webinaariin. Tämä on ollut mulla nyt kuukausittaisena tapana tosiaan pitää aina Interimiin liittyvä maksuun webinaari kaikille, ketkä on ollut kiinnostunut juurikin Interimistä ja miten sitä osaamista oikeasti tehdään maksullinen palvelu. Ja tänään ollaan keskittymässä oikeastaan nyt niin kuin siihen, että mitä se Interim on, mutta erityisesti siihen, että miten siitä tehdään se Interim-palvelu, mikä se Interim oikeasti on. Ja mä tiedän, että kun näitä ilmaisia webinaareja on, niin sitten siinä tykkää mieli vähän lähteä harhailemaan, varsinkin jos katsoo läppäriltä. Ja sitten lähtee katselemaan, mitä kivaa täällä olisi linkkarissa. Mutta nyt tässä kohtaa mä itse asiassa toivoisinkin, että otte vaikka tuosta QR-koodista itselleen sen paikan, mitä lähdette tutkimaan, jos tuntuu, että on pakko saada käsille jotain näplättävää siihen. Että menkää Pia.dots Interimin kotisivuille, ja sieltä löytyy myös lisää tietoa Interimistä. Siellä on ihan tietobokseja, mutta myös artikkeleja. Ja sieltä löytyy myös lisää tietoa valmennuksista Osaajapankista. Eli silloinhan te pystytte niin tuplaamaan tämän hyödyn, jos haluatte sitä kännykkää näplätä kesken kaiken. Totta kai mä toivon, että joka ikinen teistä on saman tien siinä ihan kärppänä kuuntelemassa kaikkea ja osallistuu myös keskusteluun. Mutta tämä on se, minne kannattaa nyt tässä kohtaa. Jos on hirveä halu lähteä kännykällä tutkimaan jotain, niin menee pia.dotsinterim.fi. Ja miksi me ollaan tänään täällä, tai miksi mä olen täällä ja miksi mä puhun tästä aiheesta. Että meillä on oikeasti Suomessa tilanne, että meillä ei ole osaajapulaa, vaan meillä on osaamisen hyödyntämisen pula. Ja vaikka meillä on osaamista vaikka kuinka paljon tällä hetkellä, niin yhä useampi on epävarma siitä, että miten sitä pitäisi oikeasti myydä, missä muodossa ja mitä ne yritykset oikeasti on ostamassa. Koska silloin kun myydään osaamista palveluna, niin useimmiten siellä on juurikin ne yritykset, jotka haluaisivat sen ostaa palvelun. Mutta miten tämä oikeasti saadaan tapahtumaan, on se kysymysmerkki, mihin kaivataan sitä vastauksia. Tämä webinaari on nyt rakennettu just sulle, jos sä oot asiantuntija tai johtaja ja sä harkitset yrittäjyyttä. Tai sä olet jo valmiiksi yrittäjä, joka haluaa laajentaa sitä omaa palveluvalikoimaa juurikin tähän oman osaamisen myymiseen palveluna. Mun keihäänkärkenä on Interim, johon on yhdistetty myös tarvittaessa semmoinen työmuoto kuin fractional. Ja tänään mä tulen kertomaan 4 eri työmuodosta, jolla osaamista pystyy myymään, josta 2 mä olen itse erikoistunut ja joista 3 mä itse hyödynnän yrittäjänä. Ja tämä webinaari itse asiassa tuo lisäarvoa sulle myös silloin, kun sä olet yrityksen edustajana täällä, eli päättämässä siitä, minkälaisia palveluita sun yritys oikeasti on ostamassa ja minkälaisia mahdollisuuksia siellä on. Eli täältä pystyy tulemaan lisäarvoa aika monelle nyt pelkästään tämän tunnin aikana. Eli nyt kannattaa olla kuulolla. Ja lämmin kiitos kaikille tässä kohtaa, että olette tulleet noin ison joukoin tänne paikan päälle. 3 asiaa, mitä mä toivon, että teillä jää tästä webinaarista mieleen. Syyt siihen, että miksi hyväkin osaaminen jää usein ostamatta. Eli se ei ole välttämättä kiinni siitä teidän omasta osaamisesta, että miksi se ei ole mennyt kaupaksi, vaan se on ollut kiinni siitä, että sä oot muotoilla ja sanottanut sen. Miten ne yritykset oikeasti tekee ne päätökset siitä, että ottaako he Interimin vai ei? Ja miten siitä omasta osaamisesta tehdään semmoinen Interim-palvelu, joka on myytävissä ja ostettavissa. Palveluita voi kyllä helpostikin tehdä melkein mistä vaan, mutta se, että onko niissä potentiaalia sitten etenemis kaupaksi, niin se on asia erikseen. Loppujen lopuksi, mä tein yhden TikTok-videonkin, missä mä sain ihan hirvittävän määrän kommentteja siihen. Mä sanoin, että 3 asiaa, mitä sä itse asiassa tarvitset, että sä voit perustaa yrityksen, jos vedetään mutkat suoraksi. On se, että sulla on jotakin, mitä sä myyt, joku, kenelle sä myyt, ja sille on kannattava hinta, millä sä myyt. Nämä 3 asiaa ja kaikki muu itse asiassa sumpleutuu matkan varrella. Kun nämä 3 on kunnossa, niin sulla on jo tosi vahva startti siihen. Nyt tänään kannattaa, mä tiedän, tunti on pitkä aika, mutta tänään kannattaa olla loppuun asti, koska mä haluan rakentaa tätä mallia nyt vaiheelta, eli ymmärrätte sen prosessin, miten tämä homma toimii. Ja mä konkretisoin tätä asiaa matkan varrella ja myös sen next stepin, että miten te jatkatte tästä tämän webinaarin jälkeen. Ja nyt ensimmäistä kertaa mä haluan tarjota myös tämän pienen porkkanan sinne loppuun, eli siellä on pieni etu niille, ketkä jaksaa olla loppuun asti. Eli siinä kohtaa mä itse asiassa lopetan sen tallenteen ennen kuin mä paljastan tämän edun. Eli se on vain ja ainoastaan teille, ketkä tänään olette täällä paikan päälle ja olette loppuun asti linjoilla. No, kuka mie oon? Toivottavasti niin kuin ainakin osalle nimi kuulostaa tutulta. Olette toivottavasti törmänneet myös linkkarissa. Eli minä olen Pia Kiviranta ja mä olen Suomen johtava Interim-valmentaja. Eli
pidän työkseni Interin valmennuksia, eli autan ihmisiä tekemään omasta osaamisestaan myytävän palvelun. Olen myös kirjailija, olen kirjoittanut Suomen ensimmäisen ja ainoan kirjan Interimistä, joka on nyt käännetty myös englanniksi. Ja toinen osa on itse asiassa tulossa nyt keväällä. Ensimmäinen osa keskittyy siihen, miten rakennetaan oma Interin palvelu, ja nyt keväällä tuleva on myy oma osaamisesi. Eli annan ensisijaisesti siitä käytännön neuvoja ja rakenteita siihen, miten se oma osaaminen myydään Interin palveluna, mutta sitä pystyy myös hyödyntämään siihen, miten se oma osaaminen myydään niissä 3 muussakin työmuodossa, mitä osaamiselle on, kun sitä haluaa myydä palveluna. Toimin itse myös interiminä ja fractionalina ja itse asiassa myös konsulttina. Mä sanoin aikaisemmin 3 työmuotoa, jota itse hyödynnän 4. Ne on juurikin interim, fractional ja konsultti. Ei huolta, mä kerron tässä myöhemmin, että mitä nämä oikeasti tarkoittaa, mikä näiden ero on. Ja mun erikoisosaaminen on itse asiassa tuolla LinkedInin puolella. Mä olen aloittanut oman yrittäjäurani sivutoimisena yrittäjänä, LinkedIn valmentajana. Ja lähdin siitä rakentamaan itse asiassa oman Interin palvelusta, mun LinkedIn osaamisesta. Ja siinä kohtaa, kun minä lähdin tälle polulle, niin mä huomasin, että siellä on paljon sellaisia asioita, missä voi tehdä oikeasti virheitä. Ja se voi olla aika haastavaa yksinään ilman apua tehdä yhtään mitään. Jolloin on syntynyt mun Interin valmennukset. Mä olin itse rämpinyt sen suon läpi korkkareissa keskellä yötä, ilman karttaa, ilman kompassia, ilman taskulampua. Tein kaikki virheet, no edes kaikkia virheitä, mutta aika paljon virheitä, ja opin niistä. Niin mun tehtävä on nyt varmistaa, että teillä olisi paljon tehokkaampi ja helpompi alku siihen Interin uran alkuun. Mun oma koulutustausta on, että mä olen diplomi-insinööri, ammatillisten näiden opettaja sekä ylempi ICT-tradenomi, eli liiketoimintateknologiat on se, mihin olen itse erikoistunut silloin, kun tein YMK-tutkintoa. Eli hyvinkin laaja-alaisesti olen niin kuin pystynyt yhdistämään tässä kaiken sen osaamisen, mitä mä olen saanut koulutuksen kautta, mutta myös mun aikaisemman työkokemuksen. Mun yrityksen nimi on Biodots Oy, ja siihen liittyy tämmöisiä pienempiä osa-alueita ihan selkeyttämään sitä, että mitä kaikkea Biodots Oy tarjoaa. Eli esimerkiksi juurikin Biodots Interim on keskittynyt juurikin Interim valmennuksiin ja Interim kirjoihin. Mutta lähdetäänkö menemään, kuulkaas, eteenpäin? Mä haluaisin itse asiassa kuulla tässä kohtaa, että miksi just sinä oot mukana tässä webinaarissa. Eli jakakaa sinne chattiin, aloittakaa keskustelu, miksi just sinä oot täällä webinaarissa mukana. Vaikka nyt en pääsekään sinne chattiin katsomaan, niin ne nousee siellä esiin mulle joka tapauksessa, kun mä pääsen lukemaan tämän esityksen jälkeen niitä, ihan jo siitä syystä, että mä pystyn kehittämään näitä maksuttomia webinaareja entistä paremmiksi, että tuo vielä entistä enemmän lisäarvoa kaikille teille, ketkä osallistutte näihin. Eli jos teillä on toiveita tai odotuksia siitä, mitä nämä webinaarit tuo sinulle, niin kerro ihme sinne chatissa. Tai voit laittaa yksityisviestiä myös myöhemminkin, voit laittaa palautetta, voit tehdä postauksen. Kaikki tämmöinen, siis mitä enemmän kerrotte, sitä vähemmän mun tarvii arvailla, ja sitä parempia näistä tulee, ja sitä enemmän saamme näistä irti. Jos lähdetään yleisesti miettimään sitä, miten ihmiset myy sitä omaa osaamistaan. Sitä voidaan myydä osaamisena siinä kohtaa, kun haetaan työtä, mutta sitä joutuu myymään myös siinä kohtaa, kun myydään osaamista ostettavana palveluna. Ja valitettavan usein ihmiset tyypillisesti tekee sen, että heillä on paksu nivaska siinä CV:ssä. Tässä on mun CV, lukekaa tämä, mä olen tähän paras. Ja lähdetään listaamaan hirvittävää listaa, mitä kaikkea mä osaan. Ja yrityksillähän tämä on ihan katastrofi, koska ei he tiedä, mihin tilanteeseen tämä henkilö sopisi mahdollisesti, ellei se ole sitten joku tietty paikka, mihin on itse määritellyt, että nyt haetaan tähän näin. Piilotyöpaikkojen hakeminen nyt on aika tuskaisa siinä kohtaa, että jos yritys saa sun CV, niin heidän pitäisi arvata, että no, mihin tämä osaaminen sopii meille, mitä ongelmaa tämä ratkaisee. Ja juurikin tämä, että kun sitä tarjotaan vähän väärässä muodossa, yritys joutuu tekemään töitä siitä ja niin kun lähtee miettimään, että no mihin sitä nyt sopisi, niin todennäköisesti ei johda yhtään mihinkään. Ja tässä kohtaa se homma voi mennä myös mettään sen takia, että siellä on väärä työmuoto, jolla sitä osaamista tarjotaan. Ja se yritys ei juuri siinä kohtaa tarvitse siinä työmuodossa sitä osaamista siihen tarpeeseen, joka sillä yrityksellä on. Eli tämähän on siis yksi yleisimmistä virheistä, mitä tehdään ennen kuin mitään on rakennettu. Siellä on väärä työmuoto väärään tilanteeseen. Se palvelu on liian laaja, eli siinä kohtaa vaan myydään kaikkea kaikille. Niin loppujen lopuksi myydä yhtään mitään kenellekään. Tällä hetkellä yritykset siinä kohtaa, kun he ostaa osaamista, joko rekrytointien kautta tai sitten ostettavana palveluna, heillä on joku tietty tarve, joku terävä
kohta, mihin terävällä keihäänkärjellä pääsee. Jos se on liian laaja, ei ole minkäännäköisiä mahdollisuuksia saada sitä, koska se yritys haluaa saada sen mahdollisimman tehokkaasti ja helposti itselleen. Voitte verrata tätä esimerkiksi nuolen kärkeen. Että jos siellä nuolen kärjessä on liikaa tavaraa, niin se ei olekaan enää terävä, vaan se on tylppä. Ja vaikka tämä tylppä nuoli osuisi sinne keskelle maalitaulua, tämän tähtäys olisi just oikea, mutta se ei uppoa sinne maalitauluun. Sekin pohjata pois. 0 points. Ei lasketa. Eli sen takia se on tärkeämpää, että teillä on terävä keihäänkärki siellä, terävä nuolenkärki, että kun se osuu sinne maalitauluun, vaikka se olisi se 1, niin se uppoaa sinne, koska se 1 on aina enemmän kuin 0. Usein näkee myös, että siinä kohtaa mennään mettään, kun sopimukset on epäselviä. Eli yritys kokee sen liian isoksi riskiksi, loppujen lopuksi kirjoittaa sitä sopimusta sen osaajan kanssa. Ja myös siinä kohtaa, että jos ei oikein tiedä, mitä ollaan ostamassa. Ja tässä tullaan kohtaan siihen, että teidän pitää ensin kirkastaa itsellenne, mitä te olette oikeasti myymässä, ennen kuin te pystyisi markkinoimaan sitä kenellekään. Koska jos te ette itse tiedä, mitä te myytte, niin ei se teidän ostajakaan tiedä, mitä hän on ostamassa. No, mitä tapahtuisi siinä kohtaa, jos jatkaa tällä tavoin, mitä kuvailin? Niin, yritys tuntee sen hirveän riskin sieltä. Ja hei, let's face it, Suomessa ollaan turvallisuushakuisia, ja siinä kohtaa, kun sulla on oikeasti oma yritys kyseessä, ja se on tällä päätös, että otatko siihen osaajan, niin kyllähän sinä haluat minimoida sen riskin. Ja tässä tilanteessa, jos ei ole ihan olla varmoja, niin se vaan lykkääntyy, menee eteenpäin, kattaa keväämmälle, ehkä täällä on myöhemmin tarvetta. Mitähän siinä on, se lykkääntyy. Jolloin niitä toimeksiantojakaan ei tule. Sitten toimeksiantoja ehkä on tuolla noin, kun niitä voisi olla koko ajan. Yritysten tarve osaamiselle ei ole loppunut yhtään mihinkään, vaikka työmarkkinatilanne on tämä. Se on vaan muuttanut sitä muotoaan. Ja tässä on ihan hirveä sääli, että tarvetta on edelleenkin. Mutta meillä on ihan timanttista porukkaa kortistossa. Meillä on myös ihan timanttista porukkaa, kenellä on timanttinen osaaminen, mutta he ei pääse käyttämään sitä siellä, missä se voisi oikeasti loistaa kaikkien kirkkaimmin. Ja tämä on se tilanne, mitä mä haluan olla omalla työlläni muuttamassa. Mä haluan poistaa Suomesta akateemista työttömyyttä interim-yrittäjyyden kautta ja auttamalla ihmisiä tekemään omasta osaamisestaan ostettavaa. Eli tämä auttaa myös siinä kohtaa, vaikka se perinteinen rekrymarkkina olisi se sivuvalinta. Siinä kohtaa, kun me osataan muotoilla se meidän osaaminen oikein, se mahdollistaa meille paljon erilaisia asioita. Eli kun yritys ymmärtää, mitä heille ollaan myymässä, mihin tarpeeseen, niin silloin se on helpompi ostaa. Silloin se ostaminen tuntuu turvallisemmalta, päätöksenteko nopeutuu, ja se on selkeä se rooli, mitä sä olet menossa tekemään sinne, mikä sun vastuu siellä on. Ja se ei ole enää sattumanvaraista, minkälaisia sun toimeksiannot on, mitä sä niissä teet, jolloin sä pääset myös itse kehittymään, koska mitä enemmän teet samanlaisia toimeksiantoja, samaan tarpeeseen sillä just sun timanttisimmalla osaamisella, niin sitä enemmänhän se lähtee kehittymään entistä enemmän sen matkan varrella. Eli tämä tarjoaa tosi paljon mahdollisuuksia siihen sekä yritykselle, mutta myös sille yrittäjälle, sille osaajalle itselleen. Ja lupasin, mä kerron näistä työmuodoista, ja mainitsin aikaisemmin. Eli kun me myydään omaa osaamista, teillä kaikilla on jotain osaamista, niin sitä voidaan myydä erilaisissa työmuodoissa. Ja näitä erilaisia työmuotoja on sen takia, että ne on erilaisiin tarpeisiin, erilaisiin tilanteisiin. Ja näitä löytyy nyt 4. Eli kun myydään osaamista paljon, me puhutaan interimistä, me puhutaan fractionalista, konsultista, freelancerista. Ja konsultti ja freelancer on näistä kaikkein eniten tunnetuja, mitä tässä kohtaa tunnetaan kaikkein parhaiten. Ainakin Suomessa. Konsultti on, puhutaan ulkopuolesta asiantuntijaroolista, ja freelancer, meillä on tekemisen toteutus ilman mandaattia, eli meillä on joku homma, mikä meille sanotaan, tehdään se, laskutaan tuntiperusteisesti. Menen kohta tähän näin paljon syvemmin, mikä näiden erot on. Ja nämä 2, konsultti ja freelancer, on aina organisaation ulkopuolella, eli heillä ei ole päätäntävaltaa sinne yrityksen asioihin. He ei pysty itsenäisesti tekemään, vaan he joutuvat varmistamaan sitä asiaa. Ja sen takia on ollut ihanaa huomata, että Suomessa ollaan oikeasti alettu puhumaan enemmän interim-mahdollisuuksista, mutta myös fractionalista. Fractional on tulossa nyt niin kuin meidän suuntaan myös niin kuin tuolta Jenkkilän suunnassa. Siellä fractional on se, mistä puhutaan, ja nyt mä itse viestin täällä englanninkielisellä kirjasarjalla interim-ajatusta Jenkkilään, koska siellä sitä ei vielä tunneta. Interim fractionalin ideana on siis se, että sen on meidän organisaation sisällä. Eli ollaan osa sitä organisaatiota.
Interim on selkeästi rajattu tavoitteellinen määräaikainen täsmäapu siihen yrityksen tarpeeseen, kun fractional on jatkuva osa-aikainen johtajuusresurssi. Eli voitte miettiä fractionalissa, että se on piirakka, josta otetaan vain yksi piirakan palanen, jota esimerkiksi sitten tehdään 1 päivä viikossa jatkuvassa toimeksiantosuhteessa. Eli mikään näistä ei ole työsuhde. Nämä kaikki ovat yrittäjänä tehtäviä toimeksiantoja. Ja näistä nyt esimerkiksi konsulttia, interimiä näkee myös esimerkiksi interimia vuokrajohtajana. Eli silloin siellä on se välitysyritys, joka välittää sen niin kuin vuokrajohtajan sinne yritykseen ja maksaa sitten tälle interimille. Eli siellä on myös sellaisia niin kuin melkein työsuhteeseen verrattavia. Näiden 4 työmuodon ideana on kuitenkin siis se, että niitä on erilaisia sen takia, että me saadaan sinne se oikea osaaminen oikeaan aikaan, oikeaan yritykseen, oikeaan tarpeeseen ja sitten siinä oikeassa työmuodossa, että se vastaa siihen tarpeeseen. Älkää säikähtäkö. Tämä taulukko näkyy mun postauksissa, tämä näkyy artikkeleissa ja tämä löytyy myös sieltä Piedos Interimin artikkelikokoelmista useammasta otteesta. Eli en ole käymässä tätä taulukkoa tässä kokonaan läpi, koska muutenhan me voisin puhua teille 3 tuntia ihan putkeen pelkästään jo tästä. Mitä mä haluan, että tästä jää mieleen, kun kohta lähdetään käymään vielä kohta, mitä se interim on, mitä fractional on, mitä konsultti, mitä freelancer on, niin se, että näillä kaikilla työmuodoilla on jotain, miten eroaa. Siellä on erilaiset sopimukset, siellä on erilaisiin tarpeisiin, erilaiset kestot, työmäärät. Mikä se osaajan rooli on siellä organisaatiossa? Minkälaista päätösvaltaa siellä on, jos siellä semmoista on? Onko siellä vastuuta tuloksista? Ja mihin tässä työmuodossa erityisesti keskitytään? Täällä on myös semmoinen, että kun yrittäjänä toimitaan ja myyt osaamista palveluna, niin siellä on myös tilanne, että sun toimeksianto ei saa sekoittua siihen, että se olisikin työsuhde. Ja näissä työmuodoissa on eri tahoisia riskejä juurikin tästä sekoittumista. Verottaja kiinnostuu siitä, että eikö tämä ole työsuhde? Tämä on ollut toimeksiannossa täällä 3 vuotta. Niin nämä on asioita, jotka pitää ottaa huomioon siinä kohtaa, kun tehdään toimeksiantosopimusta. Eli se pitää olla selkeästi kirjattuna sopimuksiin, minkälaista toimeksiantoa olet tekemässä. Ja totta kai erilaiset työmuodot, kun on erilaisen tarpeeseen, niin ne sopii myös sitten erilaisille yrityksille ja erityyppisiin tilanteisiin. Interim on se, mihin mä olen itse keskittynyt kaikkein eniten. Se on se mun pääfokus. Eli interim on määräaikainen täsmäratkaisu yrityksen akuuttiin tarpeeseen. Eli siellä on tilanne, että me oltaisiin tarvittu osaajia jo eilen. Ja se sovitaan aina määräajaksi. Siellä on tietty aloitus, siellä on tietty lopetus. Ja sillä on aina tietty tavoite. Interim ei myy työaikansa. Interim myy oman osaamisen tuomia tuloksia ja lisäarvoa. Totta kai siellä pitää määritellä sitä, että ollaanko me käytettävissä 1 päivän, 3 päivää vai 5 päivää viikossa sen määrän ajan. Mutta se ei ole tuntimääräinen suoraan, mistä me laskutetaan. Vaan se on siitä, mitä tuloksia me tuodaan, mitä mitataan koko sen toimeksiannon aikana. Ja täällä on joku selkeä tarve, joku selkeä tilanne, mihin mennään. Siellä halutaan saada muutosta, me halutaan saada kasvua, meillä on siellä kriisi, tai meillä on esimerkiksi sijaisuus, johon me tarvitaan joku pitämään ne pyörät pyörimässä. Tämä on esimerkiksi tilanne siinä kohtaa, että jos meillä tulee vaikka äkillinen irtisanoutuminen tai sanominen, ja me tarvitaan äkkiä siihen joku osaava kokenut tekemään sitä hommaa, kun me saadaan rekrytoitua siihen tilalle joku vakituisen työsuhteeseen. Ja silloin jonkun pitää pystyä ottamaan ne langat käsinsä ja hoitamaan se homma niin kauan, että se rekryprosessi saadaan loppuun. Se voi olla, totta kai tämä, joka tekee sitä interin toimeksiantoa, joka siihen palkataan, mutta useimmiten interim on tietty niin kuin tietoinen valinta, että haluaa tehdä toimeksiantoja. Juurikin sen takia, että pystyy kehittämään itseään, se pysyy monipuolisena ja se pysyy sitä kautta mielekkäänä, kun pääsee tekemään useampiin erilaisiin yrityksiin sillä omalla osaamisella. Mulla itselläni on esimerkiksi tilanne, että mä olen kaikkein parhain siinä, mitä mä teen, silloin kun mä starttaan, aktivoin ja pistän siihen suurimpaan nousuun. Sitten kun se menee siihen tasaiseksi, että pitäisi vaan ylläpitää, niin mä huomaan, että se ei ole sitä mun vahvinta aluetta. Eli sen takia interim sopii just mulle, koska mä tykkään olla siellä juurikin suunnittelemassa, starttaamassa, laittamassa vauhtia. Kun me ollaan interim-toimeksiannossa, niin meillä on siellä operatiivista vastuuta. Ja tämä vastuumäärä määritellään siinä kohtaa, kun tästä neuvotellaan tästä toimeksiannosta ja tehdään sitä sopimus. Koska vastuun kautta, koska me kannetaan vastuuta, meidän pitää olla myös päätösvalta. Eli kun interim menee sinne organisaation sisälle,
ja päästään myös päättämään niistä asioista. Ja tämä on nyt niitä suurimpia eroja myös siinä konsulttiin. Konsultilla ei ole päätösvaltaa, eikä hänellä hirveästi ole mitään vastuutakaan siitä, mutta päästään kohta sinne konsulttiin. Interimistä tärkeintä on juurikin myös se, että me tiedetään, milloin se päättyy. Siihen voidaan tarjota aina optiota, että se jatkuu, mutta se on määritelty tästä ajasta tästä tähän aikaan, ja nämä tulokset pitää saada aikaan. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että meillä on määräaikainen toimeksianto, ja sillä yrityksellä on oikeasti tarve. Interimia ei osteta niin kuin vain just in case tai huvin vuoksi, vaan siellä on oikeasti tarve, ja sinne tarvitaan nopeasti niitä tuloksia. Se pitää olla selkeästi rajattu tehtävä ja tavoite, jotta sekä se interim-osaaja että yritys tietää, että mitä on sovittu ja mitä voidaan odottaa tulokseksi. Ja tämä ei ole pelkästään vain neuvontaa, vaan tämä on ihan oikeasti operatiivista vastuuta. Ja sovitaan se päättymiskohta jo ennen kuin edes aloitetaan. Eli ratkaisut tiettyyn tarpeeseen tietyksi ajaksi, just siihen tarpeeseen. No, fractional oli samalla tyylillä. Eli Inter ja fractional menee hirveän helposti sekaisin. Fractionalin ideanahan on siis sama juttu, että mennään sinne organisaation sisälle. Mutta siellä on se, että jaetaan sitä johtajuutta ja se tarve on jatkuva. Ja se on osa-aikainen, eli se on vaikka 1 päivän viikossa. Ja se on toistaiseksi voimassa oleva toimeksianto. Ja siellä yleensä on juurikin tähän, kun puhutaan jaetusta johtajuudesta, se on johtajuuteen liittyen. Eli siellä odotetaan myös, että siellä otetaan sitä vastuuta johtajuuden kautta. Eli jaetaan sitä vastuuta ja otetaan sieltä piirakasta yksi pieni palanen, mikä on määritelty, että tämä on se osio, mihin sä omalla osaamisella lähdet johtamaan. Ja nämä on myös tilanteissa, jos ei ole semmoista selkeää, nyt tämä on valmis tämä projekti, niin siihen tämä soveltuu. Ja mulla on itse asiassa osaajapankissa on useampi sellainen, ja itsekin teen näin, että mä tarjoan sekä interim että fractional-palvelua, jotta mulla on siellä työkalupakissa, niissä neuvottelutilanteissa, mahdollisuus tarjota juurikin sitä oikeaa työmuotoa sen yrityksen tarpeeseen, mikä ratkaisee sen heidän tarpeen. No, kolmas oli se, mikä suurin osa meistä tuntee, konsultti. Eli ulkopuolinen asiantuntija rajattuun kysymykseen. Ja itse asiassa tässä kohtaa mä kerron, että meillä on paljon konsultteja, jotka on itse asiassa toiminut jo interimina, mutta he ei ole mieltänyt sitä interim-toiminnaksi. Konsulttinahan meillä on joku projekti, jolla tehdään sopimus. Ja se yleensä pitää sisällään myös analyysiä, suositusta, mallia, strategiaa. Ja sieltä saa tietyn suosituksen, miten kannattaisi toimia. Mutta konsultti ei itse lähde toteuttamaan sitä. Ja sitä kautta hän ei ota myöskään operatiivista päätösvaltaa, koska hän ei ole itse sitä toteuttamassa. Totta kai hänen pitää kantaa vastuu siitä, mitä hän on suosittelemassa. Eli hän tarjoaa erilaisia skenaarioita siihen. Kun toimitte näin, te saatte tätä. Eli vastuu on näistä ratkaisuehdotuksista. Ja tämä on se kohta, minkä takia siellä useampi konsultti on itse asiassa toiminut interiminä. Kun tosiasiassa siellä on ollut tämmöinen hybridipalvelu, mikä on myös semmoinen, mikä kannattaa miettiä, että jos kaiken tarjoakin yhdeltä luukulta, että meillä onkin konsultti plus interim palvelu. Eli konsulttina ensin tehdään vaikkapa markkinointistrategia, ja interiminä mennään sitten jalkauttamaan tämä strategia, laittamaan se toteen. Ja tämä palastelu itse asiassa tarjoaa semmoisen mahdollisuuden, että se palvelu, jos teidän osaaminen on helpompi myydä, ja se on yrityksen helpompi ostaa, koska silloin kun se on palasteltu, niin he voi katsoa ensin sen ensimmäisen palasen, ja sen perusteella tehdä sen päätöksen, ottaako me interim. 4. muoto on freelancer, eli tekemistä ilman mandaattia. Eli silloin tämä on se perinteisesti, mistä laskutetaan tuntimääräisesti. Eli meillä saattaa olla aika IT-puolella, meillä on aika joku tiketti, tai meillä on tuntihinta, mikä perusteella laskutaan. Mitä enemmän teet, mitä enemmän sä laskut. Ja se on aina selkeä, että toteutetaan kokonaisuus, joku projekti, joku tehtävä. Tässä on tämä tehtävä, suorita se. Ei päätösvaltaa, mutta ei myöskään vastuuta. Ja tämä tarkoittaa sitten sitä, että täällä yleensä on myös tyypillisesti useita asiakkaita rinnalla. Niin näissä kaikissa muissakin työmuodoissa on useita eri asiakkaita siinä rinnalla. Varsinkin jos on fractionalissa ja tekee 1 päivän, niin siellä saattaa olla vaikka 2 tai 3 asiakasta. Semmoisena annan tietysti tässä kohtaa jo niin kuin neuvoksi, että ei kannata välttämättä myydä sitä omaa osaamistaan 5 päivää viikossa, jos on oma yritys, että teillä jää myös siihen teidän oman yrityksen hoitamiseen sitten sitä aikaa, koska teidän ei kannata polttaa sitä kynttilää myöskään molemmista päästä 7 päivää viikossa töissä. Ja kannattaa miettiä myös sitä, että mikä työmuoto on, mikä sopii siihen teidän kalenteriin, mikä täyttää myös tässä kohtaa teidän kalenterissa olevaa tyhjyyttä. Nyt kannattaa muistaa myös sitten sinne interimiin, että se voi olla myös sekin sen 1 päivän viikossa, mutta siellä on se määräaikaisuus. Tämä antaa teille enemmän varaa miettiä sitä omasta näkökulmasta, mikä voisi olla se työmuoto, jos teidän osaamista kannattaa myydä.
Tähän on koonnut pikkasen eri interim-rooleista esimerkkejä, koska hyvin usein mietitään interimia vaan taloushallinnon puolella tai IT-puolella. Ne on Suomessa ne kaksi yleisintä, joissa interim-rooleja on jo hyödynnetty. Mutta Suomessa tämä on kuitenkin edelleen aika uusi asia. Ruotsissa on ollut arkipäivää jo niin kuin yli 10 vuotta, business as usual, ja Suomessa vasta nyt herätään tähän. Ja huomaatte, että täällä ei itse asiassa kaikkien kohdalla ole edes johtajansa. Eli kun puhutaan ihan liikaa interimistä juurikin se johtajana, koska on olemassa myös muitakin tasoja sinne interim tekemiseen. Mutta esimerkiksi mietitään sitä, että jos meillä on interim voi toimia markkinoinnissa, viestinnässä, HR:ssä, mutta siellä on esimerkiksi, miettikää vaikka vastuullisuusalaa, kuinka tärkeää se on, mutta siellä on kuitenkin useimmiten tilanne, että sitä ei välttämättä tarvita kuitenkaan vielä tässä kohtaa 5 päivää viikossa. Ja se, että jos tämän osaamisen voi tuoda sinne yrityksen sisään vaikka 1-2 päivänä viikossa, niin se on aivan mahtava mahdollisuus sille yritykselle, mutta myös sille osaajalle päästä tekemään just sitä, mitä hän parhaiten osaa. Ja tämmöinen, mikä mä toivon ja näen, että tulee lisääntymään, on esimerkiksi julkinen sektori, jossa tullaan käyttämään entistä enemmän interimiä. Koska siellähän se juurikin on paljon hankepohjaista, eli juurikin siellä määräaikaisuuksissa, mihin tarvitaan sitä osaamista. Ja siinä kohtaa, kun meillä on toimeksianto, se tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa yritys tai esimerkiksi kunta tai julkisen sektorin muu toimija, hän on toimeksiantaja, ei työnantaja, jolloin se on myös yritykselle tai sitten muulle toimeksiantajalle kannattavampaa kuin sitten tehdä se rekrytointi. Mainitsin tuossa just sitä, että interim-johtajassa puhutaan paljon. Avaatte linkkarin ja laitte sinne interim. Puhutaan interim-johtaja sitä, interim-johtaja tai interim-johtaja sitä. Interim-johtaja on itse asiassa vain yksi taso siitä, mitä interim pystyy olemaan. Ja tässäkin itse asiassa on käyty vain 2/3. Eli on olemassa interim-johtajia. On interim-asiantuntijoita, mutta niiden välissä on myös interim-päällikkö 3 eri tasolla. Ja nyt se yrityksen tarve ratkaisee sen roolin, koska se roolin pitää olla semmoinen, että se pystyy tuomaan ne tulokset, joita sä lupaat sillä sun omalla osaamisella. Siinä kohtaa, kun yrityksellä on joku selkeä rajattu osaamistarve, yksi tunnettu ongelma ja se fokus on siihen tekemiseen, toteuttamiseen, ja se on tosi rajattu vastuualue, niin silloin itse asiassa interim asiantuntijataso riittää tähän. Sitten kun me tarvitaan jotain laajempaa muutos-, kasvu- tai kriisitilanteen hallintaa, ja meillä on siis useita eri samanaikaisia haasteita, yhdistellä niitä lankoja, ja ottaa vastuusta kokonaisuudesta ja sitä päätöksenteosta. Ja meillä on mandaatti myös johtaa ihmisiä tehdä suuntaan vaikuttavia, eli liiketoimintaan liittyviä päätöksiä. Ja silloin me puhutaan, että me tarvitaan interim-johtajaa. Eli nythän siellä oli siis erilaisia työmuotoja, ja sitten meillä on yhdessä työmuotona meillä on siellä interim, ja sitten siellä on erilaisia tasoja siitä, minkälainen rooli siellä on. Nämä kaikki, tätä ei kannata hämmentävänä. Teidän kannattaa ehkä ajatella tämä silleen, että tämä tarjoaa teille enemmän mahdollisuuksia, enemmän työkaluja siihen, mitä te pystytte tarjoamaan, kun te olette sen teidän potentiaalisen asiakkaan kanssa keskustelemassa siitä, että he olisivat halukkaita ostamaan teidän osaaminen, niin missä muodossa kannattaa ostaa ja mihin rooliin. Ja tämä rooli ratkaisee myös sen, minkälaista vastuuta te kannatte sieltä ja minkälaisia tuloksia teidän pitää sanoa. Eli se, että meillä on osaamista, se ei tee sitä suoraan palvelua, vaan se palvelu syntyy vasta siinä kohtaa, kun meillä on rajattu tilanne, meillä on määritelty tavoite, meillä on selkeät vastuut ja me ollaan määritelty sinne päättymiskohtaa, kun meillä on kyseessä interim palvelu. Jos meillä on fractional, niin silloin me joudutaan pikkasen määrittelemään se eri tavalla. Mutta se, että meillä ei ole, vaikka meillä on osaamista, niin se ei ole suoraan itsessään palvelu, ennen kuin se on muotoiltu palveluksi. Tämä kuva on itse asiassa minun kirjan kannessa myöskin. Tämä on yksi sellaisia tärkeimpiä asioista, minkälaisen frameworkin olen itse tähän lähtenyt luomaan alun perin, kun lähdin miettimään, että miten interim palvelu tai ylipäätänsä palvelu, joka perustuu sen omaan osaamiseen, mitä kaikkea se pitää olla. Siellä on 4 asiaa, johon keskitytään myös mun valmennuksissa, jotka pitää olla, jotta se palvelussa tulee oikeasti myytävä palvelu. Se pitää olla jotain semmoista, mitä sä oikeasti osaat. Mistä sulla on kokemusta, miten sulla on referenssi, missä sulla on tuloksia. Mutta sen pitää olla myös jotain sellaista, mitä sä rakastat. Koska siinä kohtaa, kun sä hyppäät yrittäjäksi tekemään omalla osaamisella työtä, sen ei ole tarkoitus olla kärsimystä.
Sen on tarkoitus olla sulle uusi mahdollisuus hyödyntää juuri sitä sun osaamista, missä sä loistat kaikkein kirkkaimmin. Silloin kun sä oikeasti teet jotain semmoista, missä innostut, se näkyy myös sun tekemisessä. Sä pääset ihan uudelle tasolle, sä pystyt motivoituneen, sä jakat kehittää itseäsi. Se pitää olla jotain semmoista, mitä sä rakastat. Mutta jotta sen saa myydyksi, sen pitää olla myös jotain sellaista, mitä yritykset oikeasti tarvitsee. Siellä pitää olla tarve. Ja tämän tarpeen pitää olla sellaista, mistä yritykset on valmiit maksamaan, mitä tarve täytetään. Tarkoittaen siis sitä, että tämän tarpeen pitää aiheuttaa sellaista kipua, että se tuntuu siellä yrityksessä. Eli siitä esimerkiksi, jos sitä ongelmaa ei ratkaista, siitä syntyy sille yritykselle kustannuksia. Joko suoraan tai välillisesti. Ja esimerkiksi työhyvinvointi, työturvallisuus on tämmöinen. Että esimerkiksi mietitään työturvallisuutta, niin silloin kaikki menee hyvin. Tilannehan on sillä, että kaikki menee hyvin. Mutta jos meillä ei ole työturvallisuutta, niin meillä ei myöskään ole tuotantoa. Eli siinä kohtaa, jos työturvallisuudessa tapahtuu jotain sellaista, mitä ei korjata, se voi olla nopeasti se kuolinisku esimerkiksi sillä yrityksellä kokonaan. Eli siellä pitää olla se tarve ja siitä pitää olla valmiit maksamaan. Nämä 4 asiaa, kun löytyy, pystytään muodostamaan sieltä palvelu, jota me voidaan lähteä sitten muotoilemaan, sanottamaan, hinnoittelemaan, markkinoimaan ja myymään. Ja kun meillä ollaan myymässä jotain, niin meidän pitää myös muistaa se, että miettii aina sitä asiakaslähtöistä, sitä yritystä, kenellä me ollaan myymässä sitä osaamista. Ennen kuin tämä yritys voi tehdä mitään ostopäätöstä, niin siellä pitää oikeasti pystyä ymmärtämään se, että mihin tilanteeseen tämä osaamisratkaisu vastaa, mitä sillä tavoitellaan, mitkä on ne tulokset, mitä siitä saa. Kuka kantaa vastuun sitä lopputuloksesta ja milloin se toimeksianto päättyy. Eli nyt puhutaan erityisesti sitä intervin näkökulmasta, että milloin toimeksianto päättyy. Yritys pitää ymmärtää kaikki nämä ennen kuin he tekevät sitä ostopäätöstä. Ja tämä on itse asiassa pätee melkein mihin tahansa ostopäätöksiin. Koska halutaan tietää, että mitä ollaan ostamassa. Ja nyt kannattaa muistaa tämä sekä perinteisillä rekrymarkkinoilla, että nyt kun myydään omaa osaamista palvelua, yritys ei osta potentiaalia. Se ei osta sitä lupausta osaamista tai pitkää listaa kokemuksesta, vaan yritys miettii aina sitä niin kuin what's in it for me-tyyppisestä ratkaisusta. Ne haluaa ostaa jotain sellaista, mitä he pystyvät hallitsemaan sitä riskiä. He haluaa selkeän kokonaisuuden, rajatun vastuun, he haluaa selkeät tulokset siitä, mitä he saa, kun he ostavat. No, kun lähdetään sitten sinne oman Interin palveluun, minkälaisen oman Interin palvelun pystyy rakentamaan, niin kaikkein tärkeintähän on, että lähdetään ensimmäisenä miettimään sitä omaa osaamista. Mitkä on ne konkreettiset käyttökohteet erilaisissa yrityksissä? Minkälaisilla yrityksillä täällä oikeasti olisi tarvetta? Miten sitä voitaisiin hyödyntää? Mitä tuloksia sieltä saadaan? Ja mihin ongelmaan just sun osaaminen tuo sen ratkaisun? Ja tätä lähdetään sanottamaan. Ja nostetaan esille esimerkiksi omasta CVstä ja kokemuksesta ja tuloksista ne parhaat palat, jotka vastaa juuri siihen, mitä sä olet tarjoamassa. Eli ei koko CVtä, ei päätä eikä häntää, vaan parhaat selkäpalat siitä sun osaamisesta. Koska kukaan ei lue sitä 20 sivua pitkää, vaan se pitää mennä suoraan asiaan. Teillä on tämä ongelma, minulla on tämä ratkaisu. Siinä kohtaa, jos te mietitte tässä kohtaa, että olisitte aloittamassa interim-uraa, niin silloin te tarvitsette siihen alkuun selkeän rajauksen ja yhden toimivan palvelumallin. Siinä kohtaa, kun pääsette pidemmälle, te voitte lähteä tarjoamaan niitä erilaisia nuolenkärkiä erilaisiin tarpeisiin. Kaikkein helpointa on kuitenkin olla silloin yksi toimiva palvelumalli, mitä sä lähdet tarjoamaan, koska ei sitä norsuakaan syödä kokonaisena, vaan pala kerrallaan. Ja jos tuntuu aloitus haastavalta, niin se asiantuntijarooli on itse asiassa helpoin aloittaa. Sieltä lähtee keräämään se kokemus, jos teillä ei välttämättä ole tässä kohtaa, niin kuin tässä Interin-toimeksiantojen alla. Se asiantuntijarooli on se luontevin aloitus usein tässä kohtaa. Ja tärkeintähän totta kai on, että se, että aloitat. Se, että teillä on ostettava palvelu, ei se, että se on täydellinen paketti. Tämä on niin kuin kaikkein helpoin tapa lähteä aloittamaan sitä omaa Interin. Jos te olette tehneet jo Interim-toimeksiantoja ja teillä on selkeästi, jos te pystyy mahdollisuuksien mukaan tuomaan enemmän sinne niitä nuolen kärkiä, erilaisia ratkaisuja, niin silloin te pystytte tuomaan niitä isommiksi kokonaisuuksiksi. Te voitte myös lähteä siihen, että lähtekö te rakentamaan tämmöistä kokonaisuutta esimerkiksi jonkun toisen Interin toimijan kanssa. Eli tarjoattekin kokonaisvaltaisempaa ratkaisua yhdellä tiskillä.
Ja tässä kohtaa, kun pääsee sen interim-urallaan alkuun ja kunnolla vauhtiin, niin sitten siellä korostuu myös interim-johtajan rooli ja se fractional-malli, joka pystyy yhdistämään sinne, että kumpaa lähtee tarjoamaan. Ja siinä vaiheessa, jos tahdotaan interim-johtajana ja tarjotte omaa osaamista, niin siinä kohtaa se yritys, joka on ostamassa tätä palvelua, niin totta kai odottaa teiltä sitä selkeää mandaattia ja sitä vastuunkantoa. Eli kannetaan nämä vastuut, mitä enemmän teillä on päätäntävaltaa, sitä enemmän teillä on myös vastuu. No, mitä tämä tarkoittaa nyt käytännössä? Miten tästä nyt päästään sinne ihan käytäntöön? Miten teidän interim-ura lähtee alkuun? Miten teidän osaamista tehdään palvelu? Eli työ voitte tehdä tämän yksin, niin kuin minä tein. Te voitte tehdä virheitä, niin kuin minä tein, ja oppia niistä. Tai täällä on mahdollisuus saada myös siihen apua, tukea, ja ihan oikeasti ohjatusti, selkeällä rakenteella tehdä se tehokkaasti ja oikeaan suuntaan saman tien, välttää ne virheet, joita esimerkiksi minä tein alkuun. Mulla oli esimerkiksi hirveänä kipupisteenä oli hinnoittelu, ja myös se tarjouksen tekeminen, miten mä tarjoan tätä mun osaamista. Ja se vei aikaa päästä niiden yli. Ja just niitä virheitä, mistä sitten opin. Niin kaikkien ei ole pakko tehdä niitä samoja virheitä. Täsmäratkaisuna on tässä kohtaa tämmöinen palvelu kuin rakenna oma interim palvelusi päivässä. Eli ryhmävalmennus, joka kestää 8 tuntia. Ja tähän on haluttu rakentaa mahdollisimman toimiva, tehokas, laaja kokonaisuus tähän 8 tuntia. Eli mä en ole yksin siellä valmentamassa. Eli siis totta kai itse valmennan, koska olen Interim ja LinkedIn valmentaja, mutta mulla on siellä myös mukana Tiina Mikkola, joka on itse Interim-johtaja, ja hän on myös juristi. Eli sieltä saa myös tämän niin kuin, juristinäkökulman siihen, mitä toimeksiantosopimuksissa pitää oikeasti olla kirjattuna, mitä siellä pitää ottaa riskinhallinnallisesti huomioon. Niin Tiina tuo suoraan tämän puolen sinne ja lisäosaamisen siihen, että saadaan oikeasti se koko prosessi sinne kuntoon. Siellä tapahtuu mitään paljon ennen kuin toimeksianto edes alkaa. Lisäksi meillä on mukana Karita Mäkinen, joka on tilitoimistoyrittäjä ja kouluttaa muun muassa kirjanpitäjiä, mutta puhuu myös paljon yrittäjyydestä ja myös sitä yrittäjyyden tunnusluvuista, että mitä lukuja siellä oikeasti pitää ottaa huomioon, kun lähtee yrittäjäksi. Ja lisäksi meillä on Timo Lampikoski, LinkedIn valmentaja, ja Timo on erikoistunut LinkedIn profiileihin. Eli miten LinkedIn profiilista saadaan toimeksiantomagneetti, eli miten sä oot oikeasti löydettävissä niihin toimeksiantoihin. Ja Timolta on itse asiassa ensi viikolla tulossa aivan mahtava osaamisen kirkastusvalmennuskin. Tässä kohtaa pikkasen spoilaan, että tämmöinen on tulossa. Eli jos Timo ei ole vielä seurannassa, niin ehdottomasti kannattaa tähän linkkariprofiili seurantaa, koska ensi viikolla tulee niin mahtava valmennus myös Timolta hän itse niin kuin yksinään, että se kannattaa esimerkiksi tsekata, koska se liittyy juurikin tähän oman osaamisen kirkastamiseen, miten se näkyy teidän linkkarissa. Mutta jos palataan takaisin tähän ryhmävalmennukseen. Eli tämä on nyt interim valmennus, jonne on isompi porukka 8 tuntia, eli rakenna oma interim palvelusi päivässä. Ja tarkoituksena tässä on, että rakennetaan sille teidän omalle interim palvelulle runko. Mitä oikeasti se sun palvelu pitää sisällään? Miten se oikeasti rajoat sitä? Mihin tavoitteisiin? Mitä tavoitteita sillä on? Mihin ongelmaan se ratkaisee? Miten sä hinnoittelet sen? Ja miten sä lähdet rakentamaan sun oman markkinoinnin peruslogiikkaa? Miten sä saat oikeasti myytyä sen palvelun? Lisäksi käydään myös sitä, että miten se tarjous tehdään ja mitä siellä sopimuksessa, kun sä sovit siellä toimeksiannosta, niin kannattaa ottaa huomioon, jotta sä et aja itseäsi esimerkiksi umpikujaan siihen. Eli tämä kaikki tulee siellä valmennuksessa sen 8 tunnin aikana. Mutta se ei ole pelkästään nyt, se on nyt siis silloin siihen kohtaan, kun sä haluat oikeasti myydä sitä yritystä. Eli nyt kun puhutaan B2B-tyyppistä ratkaisusta. Ja tämähän on just sulle siinä kohtaa, kun tämä kiinnostaa sinua, mutta sä et oikein tiedä, mistä nyt pitäisi aloittaa ja miten tämän homman saa kasaan. Ja et myöskään halua lähteä itse arpomaan työmuotojen välillä, että mikä mä nyt näistä valitsen, vaan se selkeä voisi olla just se, että lähtee interimiin, koska siinä kerrotaan myös valmennuksessa, että miten sä hyödynnät sitten tätä muissakin työmuodoissa. Ja tämän avulla siis saa helposti itselle selkeän myytävän kokonaisuuden, jos voit alkaa saman tien myymään. Eli siellä on paljon sellaista asiaa, missä pystyt tässä kohtaa tehostamaan sitä omaa starttia siihen oman interim-uran alkuun. Nämä ryhmävalmennukset on 6 kertaa vuodessa. Eli kerran 2 kuukauteen. Koska meitä on 4, niin meidän pitää myös katsoa, että saadaan hoidettua kaikki muut meidän omat työt sinne päälle. Niin sen takia me on otettu se kerran 2 kuukauteen. Ja seuraava on tosiaan 20. päivä helmikuuta. Ja tähän on avautunut ilmoittautuminen. Tässä näkyy myös muut ryhmävalmennuspäivät. Ja infoille näistä paljon nyt sitten
myös jatkossa, ja tämä pystyy liittymään myös niin sanotulle odotuslistalle, jos haluatte saada infoa näistä ryhmävalmennuksien tulevista päivistä. No 8 tunnin valmennus. No, kuunnellaan siellä 8 tunnin, mitä tapahtuu. Ei, vaan täällä on ihan myös konkreettisia juttuja. Eli siinä kohtaa, kun ilmoittautuu ryhmävalmennukseen, niin sieltä saa myös tämän mun e-kirjan, eli rakenna oma Interin palvelusi. Ja ihan sillä voi aloittaa. Saman tien, kun sä ilmoittaudut tuonne valmennukseen, saat sen itsellesi ladattavaksi. Ja jos nyt on sellainen tilanne, että oot ostanut sen mun e-kirjan jo, niin tässä kohtaa laita mulle viestiä, niin mä kompensoin tämän. Eli sä edelleen saat sit lisäarvoa. Jos olet ostanut jo e-kirjan multa ja ilmoittaudut tänne ryhmävalmennukseen, niin vielä lähetään sulle sen printatun kirjan postissa tulemaan, ilman mitään lisäkustannuksia. Eli se ei haittaa, vaikka olisi tämän e-kirjan tilanne. Valmennuksen lisäksi meidän yhteistyökumppani Ultralean Business tekee tämmöisiä business-simulaattoreita. Ja meillä on käytössä hinnoittelusimulaattori auttamaan tämän Interin palvelun hinnoitteluun. Niin kun tähän ryhmävalmennukseen tulee mukaan, niin saa myös tämän hinnoittelusimulaattorin itselleen käyttöön. Kun tulee ryhmävalmennukseen ja taipaa kumminkin edelleen apua siihen niin kuin markkinointiin ja haluaa ympärilleen yhteisön, kaikki, ketkä osallistuu Piedos Interin valmennuksiin, pääsee liittymään Piedos Interin osaajapankkiin ilman liittymismaksua. Eli silloin se tulokseen vain kuukausittainen pieni jäsenmaksu, joka maksetaan aina sitten niin kuin seuraavalle kuukaudelle. Muuten tämä liittymismaksu on 100 € plus alvi, jos haluaa tulla valmennusten ulkopuolella. Ja siellä osaajapankista saa siis totta kai ulkoistun markkinointipalvelun, eli pääsee nettisivuilla osaajapankkiin ja osaajakortti, jolla on löydettävissä niin kuin hakukoneissa ja tekoälyn avulla, mutta myös LinkedIn näkyvyyden sekä orgaanisen että maksetun mainonnan kautta. Ja sitä kautta pääsee siellä myös löydettäväksi. Lisäksi meillä on vähintään kerran kuukauteen sparrauksia, eli yhdessä pyritään pääsemään sille seuraavalla tasolla ja kehittämään sitä omaa osaamista. Ja vähintään kerran kuukaudessa etäkahvit, jossa voidaan verkostoitua, antaa vertaistukea, miettiä yhteistyömahdollisuuksia ja ihan vaihtaa kuulumisia. Eli siellä on paljon, mitä se osaajapankki pitää sisällään, mitä ei välttämättä osaajapankki nimessä tule. Mutta sinne pääsee mukaan liittymismaksuun. Yksi suurimpia kehuja saanut nyt meidän viime ryhmävalmennusta oli juurikin nämä meidän pohjadokumentit. Eli kun paljon joutuu työstämään siinä kohtaa, kun aloittaa, niin ihan alusta. Niin nyt ei ole pakko. Eli kun lähtee ryhmävalmennukseen mukaan, niin sieltä saa itselleen pohjadokumentit niin kuin personoitaksella itsellesi palvelun muotoilun, myynti- ja markkinointistrategiaan, tarjouspohjan, mitä sun tarjouksessa oikeasti kannattaa ottaa huomioon, mitä sä sinne listaat. Sekä checklistin siihen, että mitä sun kannattaa ottaa huomioon ennen toimeksiantoa, toimeksiannon aikana ja toimeksiannon jälkeen, erityisesti toimeksiantosopimuksen näkökulmasta. Eli sieltä saa paljon konkreettista myös itselleen. Jos tuntuu, että ryhmävalmennus ei ole se juttu, että haluat oikeasti saada vähän personoidampaa valmennusta, niin silloin myös tämä on mahdollisuus. Ja tämän pystyy saamaan linkkarisparrauksella tai ilman. Eli kun muistat, että mä myös pidän niitä linkkarisparrauksia. Eli sieltä löytyy yksilövalmennukset, jolloin ne sitten varaillaan kalenterit siihen aikaan, kun sulle käy, niin mun ajanvarauskalenterista. Ja sitten sun tarpeen mukaan ota linkkarisparraus tai ei. Ja juuri siihen, mikä sun tarve on. Eli jos sä oot tehnyt jo Interin toimeksiantoja, mutta tarvitset apua siihen markkinointiin, niin se koko valmennus voidaan keskittyä ihan siihen sun Interin palvelun sanotuksen kirkastamiseen ja sen markkinointiin, mihin sä tarvitset eniten apua. Eli vaihtoehtoina löytyy sekä ryhmävalmennusta että yksilövalmennusta. Ja tämä on huomattu jo tässä kohtaa, että tämä oikeasti toimii, koska tämä ei ole pelkkää teoriaa. Vaan tämä, että kun meillä on jo osaajapankissa paljon porukkaa, mä itse teen Interin toimeksiantoja, Mikkolan Tiina tekee Interin toimeksiantoja, mikä on paljon keskustelua yritysten kanssa ja muiden Interin toimijoiden kanssa, niin tämä on oikeasti siihen, mitä ne toimeksiannot oikeasti on ja miten ne saadaan oikeasti myytyä. Tämä on käyty ihan käytännössä läpi, että tämä toimii ja mitä on ne kokemukset sieltä, mikä toimii, mikä ei. Eli opittu niistä myös virheistä, mitä siellä on tehty, mutta myös niistä onnistumisista. Ja se, että kun yritysten päättäjien kanssa näissä keskustelee, se oikeasti perustuu siihen, millä perusteella nämä yritykset tekee sen ostopäätöksen, ostaako ne interim-osaajan siihen heidän tarpeeseen vai ei. Tyypillisesti ennen kuin valmennukseen tullaan, niin siellä on tilanne, että se osaaminen on vähän hajallaan hirveän paljon, eikä oikein tiedä, minne suuntaan lähtee. Ja työmuodot menee sekaisin, että oliko se interim vai fractional, mutta tämä on vähän niin kuin konsultointia. Jos ette itse tiedä, mitä te myytte, se on hankala ostaa. Ja se, että jos ette itse tiedä, mitä te myymässä, niin se on vielä hankalampi markkinoida. Koska jos kukaan ei tiedä, mitä te myytte, ei kukaan myöskään osaa sitä ostaa, vaikka sillä olisi tarve. Myynti tuntuu vähän, että mitäköhän mä oon myymässä, ja asiakkaat vaistuvat.
jos te itse tiedä, mitä olette myymässä, mihin tarpeeseen se on. Ja jos asiakas haistaa sen, niin että te olette epävarmoja, niin myös hänelle syntyy se epävarmuus. No, tietääkö se nyt oikein, mitä tämä on tekemässä? Ja silloin, kun se tuntuu epävarmalta, eli tuntuu, että tässä on isompi riski, päätöksenteko venyy tai jää kokonaan tekemättä. Ja se oma suuntakin on vähän epäselvä, jolloin sitten käytte esimerkiksi teidän omia resursseja ihan väärin asioihin, kuten fokus pitäisi olla jossain muualla. Siinä kohtaa, kun te olette käynyt valmennuksen, niin te tiedätte, mitä te olette myymässä. Teillä on palvelu, joka on rajattu ja selkeä, ja joka on sanotettu siihen tarpeeseen. Jolloin teidän ostajakin myös ymmärtää, mitä te olette myymässä, mitä te olette tarjoamassa, mihin tarpeeseen, minkä ongelman se ratkaisee. Ja teidän oma myyntikin tuntuu paljon helpommalta, koska siellä on se logiikka, mitä te olette myymässä, jolloin teidän markkinointikin, te tiedätte markkinoista, mitä te olette korostaneet, mitä te olette esille sinne. Ja kun te tiedätte, mitä te teette, niin te saatte siihen oman tekemisen sen rauhan. Ja tiedätte niin ne palaset, miten tämä homma toimii sieltä, ja keskitte siihen. Ja te tiedätte, mitä seuraavaksi tapahtuu. Jolloin itse asiassa siellä on se tietty mielenrauha siihen omaan tekemiseen. Ja tämä on itse asiassa semmoinen, että porukka miettii, että mitä mielenrauhaa yrittäjyydessä. Kyllä, sekin on ihan mahdollista. Silloin hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, mutta jotta se voit hyvin suunnitella, niin silloin sinun pitää olla oikeasti rakenne ja perusta siellä kunnossa. Ja nämä on se, mihin Pienos Interim valmennukset vastaa. Autetaan sinne Interim-uran alkuun ja Interim-uralla seuraavalle tasolle. Ja tässä kohtaa Suomessa on jo kymmeniä, siis niin kuin oikeasti kymmeniä niin kuin asiantuntijajohtajia, mä olen päässyt valmentamaan itse. Siis tämä on niin jotenkin ollut itsekin niin huikeaa miettiä, että kuinka suuri vaikutus omalla osaamisella on voinut olla jo siihen, että työmarkkinasta. Näissä on ollut jo useita eri toimialoja, eli ei pelkkää IT- ja taloushallinnon puolta, ja Interim-osaajaverkosto kasvaa koko ajan, meidän osaajapankki kasvaa koko ajan, ja koko ajan puhutaan enemmän ja enemmän Interimistä, eli jotain on tullut tehty ihan oikeasti oikein. Ja just tämä, mä oon todella ylpeä mun Interim polkusi kirjasarjasta, koska mikälaista palautetta on saanut aikaan. Ja se on oikeasti niin kuin ihan käytännönläheinen. Se ei ole mitään, niin kuin, se ei ole pelkkää teoriaa, vaan se oikeasti kertoo, miten tämä homma hoidetaan ja mitä on opittu tässä matkan varrella sekä minä että muut Interim-osaajat. Ja silloin, kun tämä ilmestyi viime syksynä, niin se oli silloin Suomen ensimmäinen Interimistä kertova kirja. Ja tätä kautta se on myös ensimmäinen kirjasarja. Ja nyt se käännettiin englanniksi ja tällä hetkellä se on työn alla, että se käännetään ruotsiksi. Eli siis sitä markkinaa ja tarvetta sille oikeasti on, että joku neuvo, miten tämä konkreettisesti tehdään, miten tämä homma saadaan toimimaan. Nythän siellä on siis tilanne, että joko jatketaan yksin tai lähdetään tekemään tämä yhdessä kerralla oikein. Koska sitten kun siinä on selkeä malli, niin se on kaikille paljon helpompaa ja silloin sä voit keskittyä juurikin siihen sun omaan osaamiseen. Ja tämä oli yksi sellaisia oppia, mitä itse olen oppimaan vähän kantapään kautta. Kaikkea ei tarvitse tehdä itse, vaan jos sulla on mahdollisuus saada siihen apua, niin silloin se kannattaa myös ottaa. Eli seuraava ryhmävalmennus on nyt 20. päivä helmikuuta. Ja tähän on 20 paikkaa. Me ollaan tietysti rajattu nyt tätä paikkaa, että voidaan pitää se laatu siinä ryhmävalmennuksessa ja pystytään edelleen personoimaan sitä ryhmävalmennusta sen perusteella, minkä toimialojen osaajia meille tulee sinne. Eli me silloin pyritään ohjaamaan oikeastaan päivän aikana sinne suuntaan, missä se tarpeet. Jos meillä on 20, jotka on pelkästään taloushallinnon puolelta, niin silloinhan me keskitytään sinne taloushallintoon. Ja tähän kysytään etukäteen jo esitelkyselyssä sitä, että mikä on se suurin tarve, mihin tarvitsee apua, ja sinne laitetaan fokuksia. Ja sen takia 20 paikkaa. Ja ryhmävalmennuspaikan pystyy lunastamaan itselleen tuolta Piedotsin verkkokaupasta, jossa näkyy tuo osoite tuossa alhaalla. Ei huolta, se tulee tuolta kyllä myöhemminkin. holvi.com/shop/Piedots. Ja tämä löytyy myös mun linkkariprofiilista, että sitä pääsee myös helposti. Mutta 20 paikkaa on nyt helmikuun valmennuksia. Seuraava valmennus on huhtikuussa. Ja nyt on tilanne se, että me ollaan haluttu tarjota ryhmävalmennukseen niin sanottuja early bird-paikkoja. Ja early bird-hinta on voimassa tämän kuun loppuun 31.1. asti. Tai siihen asti, kunnes nämä kaikki early birdiin varatut paikat loppuvat. Ja 10 paikkaa siihen oli alun perin varattu. Ja näitä on jo nyt mennyt. Elikkä tietysti hyvä tilanne on se, että jos se menee ennen tammikuun loppuun, viimeistä tammikuun helmikuun vaihteessa siirrytään tuon normaalihintaan. Molemmat hinnat sisältää siis sen alvin ja pitää sisällään sen kaiken, mitä mä tuossa äsken sanoin, 8 tunnin valmennuksen, 4 valmentajalta, pohjadokumentit, hinnoittelusimulaattorin
ja rakenna oma Interin palvelus e-kirja tai fyysinen kirja, olet tilannut sen aikaisemmin, sekä sen osaajapankkiin liittymisen. Ja sitten vielä hieno todistuskin tulee siitä, mitä saataisiin sen valmennuksen jälkeen. Mutta nämä on ne hinnat, mitä tällä hetkellä ollaan tarjoamassa sitä ryhmävalmennus, joka on helmikuussa. Ja nyt kannattaa muistaa, että jos jakso olla loppuun asti, niin on joku porkkana tähän liittyen vielä. Mutta se ei tule tänne tallenteelle, se on vain ja ainoastaan nyt teille, ketkä olette tänään täällä linjalla. Eli minun tarjous tänään on teille, että tehdäänkö sinunkin osaamista myytävä palvelu yritysten tarpeeseen. Ja mä haluan tässä kohtaa jo isosti kiittää siitä, että olette tullut tänne paikan päälle ja käyttänyt aikaamme. Webinaari ei vielä loppunut tähän näin. Ja haluan myös kiittää niin kuin lisäksi yhteistyökumppaneita, ketkä on lähtenyt mukaan. Eli Piedos Interimin yhteistyökumppaniverkostossa mulla on siellä yhteistyökumppaneita, kenellä on sama visio kuin mulla, eli halutaan olla auttamassa suomalaisia yrittäjiä eteenpäin sillä omalla urallaan, jotta pystytään saamaan tämä Suomi nousuun. Haluan tässä kohtaa kiittää myös mun yhteistyökumppaneita. Täältä löytyy slaidista myös mun yhteystiedot, että jos haluat saada lisätietoja ja mitä kautta niin pääsee ilmoittautumaan. Tosiaan Piedos Interimin kotisivuilta löytyy paljon tietoja, löytyy verkkokauppa ja löytyy myös ajanvarauskalenteri. Eli mulla on käytössä myös 20 minuutin ilmaiset Interin valmennuskartoitukset, joihin voi varata ajan ja keskustella mun kanssa siitä sitten, että olisiko nyt yksilövalmennus sinun varten vai olisiko se mahdollisesti ryhmävalmennus tai onko yksilövalmennus LinkedIn sparrauksella sinun juttu. Eli tämäkin mahdollisuus on, että pystyy varaamaan mun ihan aikaa siihen keskusteluun. Tai muuten laittaa mulle linkkarissa hyvinkin matalalla kynnyksellä viestiä. Siellä mä vietän muutenkin ihan liikaa aikaa, niin nopeasti saa myös vastaukset sitä kautta. Niin iso kiitos tässä kohdin. Ja nyt minä otan täältä näin Eskin kautta itse asiassa itseni pois ja pyrin tänne näin pääsemään tänne